Vitosrataa käytössä. Valmisto. Avi, lähdessä kärkeä sinne. Napsa, kerro nyt vähän, kierretäänkö me vaan edelleen? Kierto on ilman muuta siinä. Kierto kolmosena, nelosella ja vitosella. Tää käy. Anna mennä. Kari lähtee nyt seuraavaksi. Jyränkä ja joukkue. Saa lähteä päin. Avi kierto. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä vielä. No ei enää kuin reilu 5 tuntia. Helposti menee. Kaivattiin, että me ollaan jossain siellä 10 tiedolla. Mitä? Niin kaivattiin, että tuli siellä 10 tiedolla. Paljon ne oli? Siinä meni jotenkin 5 minuutin tiedolla vetää 2,5 metrin vedon. Nyt on mennyt sitä 4,40. Joo. Tuntuu, että energiaksi löytymään vähän sekin. Jaksaa taas uida. 3 wattia vielä aikaa. Joo. 15,85 kilsa. Ei tunnu hyvältä. Ei tunnu missä. Niin pitäis sanoa, mutta Katos nyt tänne päin. yläkroppa on aika tohjonen. Mutta ensi vuonna sitten yli 16 kilsaa. Tavoite asetettu. Jep. Tuntuuko Lasselista? Rintalihakset, yläselkä, olkapäät, ojentajat. Kaikki aika lopussa. Pää. Pääkin. Olkapää. 3 markkaa.